Kuningas Midas olipa kerran kuningas nimeltään Midas. Hän asui linnassa pienen tyttärensä kanssa. Kuningas Midas oli hyvin hyvin rikas. Sanottiin, että hänellä oli enemmän kultaa kuin kellään koko maailmassa, mutta silti hän halusi sitä koko ajan lisää. Kuningas oli niin ihastunut kultaansa, että hän rakasti sitä enemmän kuin mitään muuta koko maailmassa. Eräänä päivänä kun hän oli kammiossaan ihailemassa kultaansa, haltiatar seisoi hänen edessään. Midas, olet maailman rikkain mies, sanoi haltiatar. Ei ole toista kuningasta, jolla on niin paljon kultaa kuin sinulla. Saattaa olla, vastasi kuningas. Mutta haluaisin lisää, sillä kultaan parasta ja ihaninta, mitä tiedän. Jos toteuttaisit hartaimman toiveeni, sanoi kuningas. Pyytäisin, että kaikki mitä kosketan muuttuisi kullaksi. Minä täytän toiveesi, sanoi Haltiatar. Auringon noususta kaikki mihin kosket muuttuu kullaksi, mutta varoitan sinua. Tämä ei tee sinua onnelliseksi. Seuraavana päivänä kuningas Midas heräsi hyvin varhain. Hän oli innokas näkemään, pitikö haltian lupaus paikkaansa. Hän kosketti sänkyään ja sänky muuttui heti kullaksi. Sitten hän kosketti pöytää ja tuoleja ja hetkessä ne olivat kultaa. Kuningas oli suunniltaan ilosta. Kuningas juoksi ympäri linnaa, koskettaen kaikkea mitä näki. Ja kaikki mihin hän koski muuttui siinä samassa loistavaksi kullaksi. Pian kuninkaalle tuli nälkä ja hän meni syömään aamiaista. Mutta jotakin tapahtui. Kun hän nosti lasin kirkasta kylmää vettä juotavaksi, se muuttui kullaksi ennen kuin hän oli ehtinyt juoda tippaakaan. Myös leipä muuttui kullaksi hänen käsissään. Lihakin oli kovaa ja kiiltävää. Mitään hän ei pystynyt syömään tai juomaan. Kaikki oli kultaa, kultaa, kultaa. Hänen pieni tyttärensä tuli sisään pihalta. Kaikista elävistä olennoista. Kuningas rakasti tytärtään enemmän kuin mitään muuta. Hän suuteli tytärtään otsalle ja samassa pieni prinsessa muuttui kultaiseksi patsaaksi. Pelko hiipi kuninkaan sydämeen. Hädissään hän huusi haltiaa ja samassa haltia oli paikalla. Voi hyvä haltia, auta minua, kuningas sanoi tuskissaan. Poista tämä kirottu kultainen taika, joka tärvelee elämäni. Oletko varma, että et enää halua kultaisen kosketuksen lahjaa? kysyi haltia. "Olen varma", sanoi kuningas. "Enää en luule, että kulta on parasta maailmassa." Siinä samassa haltia kumosi loitsun ja kaikki muuttui normaaliksi. Kuningas Midas oli oppinut läksynsä, eikä enää koskaan sen koommin ollut ahne. Loppu.